Noni, morjesta päivää. Seuraavan kassuarvostelun vuoro. Meillä on muuten lautasella tämmönen mesta kuin Casino Winner. En tiedä, ennakoiko tämä nyt sitten meidän tulevia pelisessioita, mutta joka tapauksessa on julkaistu elokuussa 2019. Eli siinä vaiheessa, kun videota kuvaillaan, niin kohtalaisen tuoreesta mestasta voidaan puhua. Kyseessä on tyylikäs, helppokäyttöinen pelisivusto ainakin ennakkotietojen mukaan. Tässä on tosiaan valikoima erilaisia bonuksia jopa ilman kierrätysvaatimuksia, mitä tämä saitti tarjoaa. Eli näihin voidaan kohta mennä, mitä sitä ensitalletuksen kautta saadaan. Pelivalikoima on erittäin hyvä. Meillä on semmoinen 1500 erilaista peliä, slotteja. Niistä on noin 1300, eli täällä on näitä nimenomaisesti kolikkopelejä on aika paljon tarjolla. Se tietää hyvä, koska itsehän tykkään eniten niitä harjailla. Sivusto on suomenkielinen, Aspa toimii myöskin suomeksi, voitot on verovapaita, niin kuin totta kai Maltan lisenssin kautta pitää ollakin. Omistajatiedoista sen verran, että tämähän on tosiaan Betssonin omistama kasino, eli erittäin luotettava mesta. Se nyt tiedetään jo tässä vaiheessa, sen suhteen ei pitäisi olla mitään ongelmaa, ja no, kaikin puolin vaikuttaa ainakin ennakkoon erittäin hyvältä paikalta. Ensitalletusbonus on tosiaan 100% 25 euroon saakka. Siihen päälle 5 ilmaiskierrosta ja 6 ilmaisvetoa. Eli täällä on mahdollista tehdä myöskin vedonlyöntiä. Toiselle talletukselle saadaan 5 euro ilmaisvetoa ja 25 kierrätysvapaata free spinia. Eli 2 erilaista bonustahan tähän liittyy. Myöskin tuolle toiselle talletukselle, niin kuin sanottu, niin saa myöskin bonarin. Kierrätysvaatimus, se on tosi rankka. 1 kertaa talletus plus bonus. Eli vähän ehkä kepeämpi kuin mitä kaikkialla muualla. Eli 1 kertaa talletus plus bonus on tosiaan tämä kierrätysvaatimus. Se on aika erikoinen, se on erikoisen pieni, mutta otetaan vastaan. Se on erittäin hyvä ja tosiaan 100 pinnaa saa tuolle 25 euroton bonuksen. Elikkä, no, pääsee tuplaamaan aika helposti ton depositin ja niin kuin sanottu, niin yhden kerran kierrättää talletuksen bonuksen ja se on siinä. Sen jälkeen pääsee sitten nostamaan rahansa halutessaan sieltä pois. Ja siihen päälle, niin kuin sanottu, niin 5 ilmaiskierrosta tulee mukaan ja 6 ilmaisvetoa sitten tuonne vedonlyönnin puolelle. Pelivalmistaja, totta kai kun meillä on 1500 erilaista peliä, niin valmistajia on hirveä liuta. Sieltä nyt muutama, Williams Yggdrasil, NetEnt, totta kai, Microgaming, tällaisia yleisimpiä. Totta kai siellä on ihan hirveä määrä näitä eri pelivalmistajia. Aula on simppeli, Betssonin tyylinen rajaus, ilmeistikään ei onnistu valmistajittain, ainakin ennakkotietojen mukaan käydään kohta tsekkaan, pitääkö tämä paikkansa, mutta jos näin on, niin tästä on pakko antaa aika isot pyyhkeet. Nimittäin sulla on 1500 erilaista slottia, 1300 kolikkopeliä, ja niistä 1300 on tosiaan slotteja, niin ei näin. Et tämmönen ominaisuus on pakko ehdottomasti olla, ainakin mun tyyliselle pelaajalle, joka tykkää tiettyjen valmistajien slotteja eniten harjailla. Talletuksia, kotiutuksia, nehän toimii ihan normaalisti luottokorteilla, netti, lompakoilla, skrillit, nettellerit, nettipankit toimii tässä. Kotiutuksessa menee 1-5 päivää, eli siinä on aika laaja skaala, mutta no, kun puhutaan luotettavasta paikasta, niin kuin Betsson tai omistajasta, niin kuin Betsson on, niin ei tarvitse varmastikaan huolehtia sen suhteen, että tuleeko rahat vai ei. Minimitalletus ja kotiutus on molemmat 10 euroa, hyvin tämmöistä peruskauraa. Yhteenvetona, no, mitä tästä nyt voidaan sanoa, Betssonin omistama paikka, niin voidaan puhua luotettavasta mestasta, minkä pitäisi toimia erittäin hyvin. Pelivalikoima on aivan järkyttävän laaja. Vedonlyönti, totta kai iso plussa niille, jotka tykkää sitä harrastaa. Ja totta kai toi bonus, siis sehän ei ole euromääräisesti, ei ole iso. 25 euroon saakka 100 pinnaa, mutta sä pystyt tuplaamaan sun depositin. Ja se kierrätysvaatimus on ihan naurettava. 1 kertaa talletus plus bonus, joten sen suhteen tämä paikka kyllä eroaa varmastikin muista. Mutta pidemmittä puhetta, hei, nettikasino.com, mesta, mistä löydetään tarvittava informatiuni sekä myöskin linkki tuonne kasinolle, niin käydään katsoa, miltä paikka näyttää. Ja tervetuloa takaisin, olemme saaneet rekisteröitymisen sekä myöskin talletuksen suoritettua tänne mestaan. Ja no, peliaula ei tämän oikeastaan simppelimpi voisi enää olla. Mestä tosiaan esittelee ensimmäisenä meidän uutuuspelit, löytyy suurimpia jackpotteja, mitä täällä on tarjolla. Mega Moolahin näköjään päälle millin tällä hetkellä. Mega Fortunessa vähän normaalia pienempi, tuommoinen 500 000 tuolla tuo jackpotti tällä hetkellä. Mutta mitä rajoitteluja ja kategoriointeja täältä löytyy, niin jackpottipelit on täällä laitettu erikseen. Daily jackpotit, totta kai sieltä löytyy sitten slotit kokonaisuudessaan, kaikki eri kolikkopelit, mitä täällä on pelattava, niin löytyy Megavaceit muuten erikseen, joka on ihan hyvä kategoriointi, ehdottomasti muut pelit, mitä täällä on myöskin tarjolla, katsotaan mitä täällä tarjoaa, eli pöytäpelejä, löytyykö täältä lottoja ynnä muita, on muuten hirveä määrä erilaisia niin sanotusti muita pelejä, mutta täällä on tosiaan sitten niille, jotka tykkää vähän erikoisempia pelejä pelailla, ja turnauspelit sitten erikseen, eli täällä on tarjolla myöskin erilaisia slottiturnauksia, jotka kannattaa tuolta sitten käydä katsomassa. Live Casino löytyy, totta kai niin kuin yleisesti lähestulkoon kaikilta kassuilta nykyään löytyykin.
Veronlyöntipuoli, se on pakko tässä vaiheessa nostaa esiin, koska tämä ei kuitenkaan ole semmoinen paikka tai semmoinen asia, mikä useilta paikalta löytyy, niin mikäli tykkää tosiaan veronlyöntiä harrastaa, niin täältä löytyy erilaisia kohteita sitten perinteisestä urheilusta aina tuonne e-sportsin puolelle. Erilaisia kampanjoitahan täällä myöskin tarjolla, löytyy voittajien kierroksia ynnä muita. Marraskuun cashbacki, tällä hetkellä tosiaan marraskuuta mennään, joka viikko 20% tappiosta takaisin. Ynnä muita, eli jos tykkää täällä vähän enemmän pelata, niin kannattaa tosiaan sitten ottaa myöskin tämä kampanjavälilehti sitten haltuun. Sieltä löytyy myöskin infot noista turnauksista, mitä on pelattavissa täällä joka päivä, mutta me ei välitetä turnauksista. Me käydään tsekkaamassa, mitä kaikkea pelattavaa täältä löytyy ja käydään katsomassa, miten itse pelaaminen onnistuu. No niin, me löydettiin hyvin tämmöinen perinteinen, minkä varmasti kaikki tässä vaiheessa tunnistaa, eli Book of Ra Deluxe. Itse tykkään näistä bookkipeleistä enemmän kuin hullupuurosta, joten siinä mielessä ei varmastikaan minut tuntevilta ihmisiltä, niin ei varmastikaan tipu mämmilautainen lattialle, kun tällaisen valinnan tässä tein, mutta yhtä kaikki, hei, siis slotit latautuu nopeasti, ei tästä niin kuin sivustosta ei hirveästi ole niin kuin pahaa sanottavaa. Niin kuin sanottu tuossa aikaisemmin, niin yhdellä tavalla tietysti tämä mesta eroaa muista kilpailijoista aika vahvasti, eli nimenomaan toi kierrätysvaatimus, se on se, mikä tässä totta kai on niin kuin ehdottomasti positiivinen, eli ainoastaan yksi kertaa talletus plus bonus tuolle ponarille, minkä ensitalletukselle sitten saa, ja niin kuin sanottu tuossa aikaisemminkin, niin sitten tuolle toiselle talletukselle saa myöskin sitten ilmaisvetoa. Ja mitäkäs meillä olikaan muuta, hei se tarkemmin, eli meillä kakkostalletus, ettei nyt puhu läpiä päähän, eli 5 euro ilmaisveto kakkostalletukselle ja 25 kierrätysvapaata free spinniä. Eli niissä ei ole minkäännäköistä kierrätysvaatimusta sitten tuossa kakkostalletuksen free spineissä. Kokonaisuutena, hei siis äärimmäisen toimiva paikka, täällä on tosi paljon pelattavaa. Se miinuspuoli, mikä mun on tässä vaiheessa nostettava esiin, on ehdottomasti se, että sulla ei ole aulassa. Aula on oikeasti toimiva ja simppeli, se tekee kaiken sen, minkä lupaakin, mutta se, että kun sulla puuttuu semmoinen ominaisuus, minkä mä haluan nettikasinolle, eli kun sulla on paljon pelattavaa, sulla on paljon erilaisia pelivalmistajia, niin sulla pitää olla jaotteluvalmistajittain, piste. Siinä ei ole niin kuin tekosyitä lainkaan, mutta muuten kokonaisuudessaan niin tämä on erittäin toimiva mesta, erittäin toimivalla bonuksella, joten voin lämpimästi suositella, käykää tsekkaamassa ja toivottavasti saatte kairattua jotakin myöskin täältä ulos. Ei muuta kuin pelailemisiä, peli on näin kaikille. Moikka!